Epilepsiaan liittyviä käsitteitä. Epileptinen kohtaus on aivotoiminnan ohimenevä häiriö, jonka synnynnyttää poikkeaa hermosolujen sähköinen toiminta. Useat meistä saattavat saada elämänsä aikana yksittäisen epileptisen kohtauksen. Varsinainen epilepsia diagnoidaan kuitenkin yleensä vasta sen jälkeen, kun epilepsistä kohtauksista on vähintään kaksi. Epilepsia puhutaan silloin, kun henkilöllä on taipumus saada toistoa epileptisiä kohtauksia ilman, että siihen on vaikuttanut jokin altistava tekijä. Altistavia tekijöitä voi olla esimerkiksi juuri tapahtunut aivovamma, aineenvaihdunnan tai nestetasapainon häiriö tai alkoholin tai päihdeäitien vieroitustila. Epilepsian syyt pyritään löytämään aina, jos se on vain mahdollista. Taustalla voi olla aivorakenteinen poikkeavuus tai syy voi olla jokin seuraavista geenisten infraperäinen elimistön puolustautumisjärjestelmään liittyvä immuunivälitteinen tai aineenvaihdunnan syyt.